Petäjäveden verkkomarkkinat jatkuu ja täällä ollaan Vilkkaan 2.3. varressa jäätelökahvila Continentalin terassilla. Ja mullahan on miellyttävä vieras täällä, eli uusi kunnanjohtaja Mikko Latvala, terve. Terve, terve. Mitäpä Mikolle tänään kuuluu? No eipä tässä mitään ihmeempiä näin keskiviikkoaamuna, että monennäköistä hommaa tietysti päällä, mutta ja vähän sateiden päivä, niin sinänsä hyvä olla toimistotöissä, mutta mukava päästä myös tämmöiseen pieneen hengähdykseen tänne ulos sitten ja Continentalin terassille. Että en ole täällä vielä käynyt asiakkaana, mutta varmasti tässä kesän aikana kerkee. No juuri näin, ja otetaan kohta vaikka jätskit tuosta sitten. Mä oon nimittäin maistanut, on tosi hyviä. No niin, kyllä. Hyviä, niin hei, sä oot ollut 2 kuukautta nyt täällä Petäjävedellä kunnanjohtajana. Miltä se on elämä maistunut tässä kohtaa? No mielenkiintoista on ollut ja joo, paljon töitä totta kai, mutta itsehän olen tänne halunnut ja pyrkinyt ja tämä on se työ, mistä mä, niin kuin, mitä mä olen halunnut tehdä. Ja pienessä kunnassa on aika kokonaisvaltaista hommaa se kunnanjohtaja, että uusia asioita tulee jatkuvasti ja muun muassa tässä nyt etsitään uutta teknistä johtajaa, perustojohtajaa ja tämmöisiä, että tavallaan niin kuin on semmoisia suoraan mun alla olevia henkilöitä, mitä etään uusia. Ja sehän on tietysti mielenkiintoista olla johtajana valitsemassa sitten tavallaan sitä omaa alaiskuntaansa uutta, minkä kanssa lähdetään tekemään töitä sitten pidemmän aikaa. Niinpä. Hei, mulle on Petäjävesi sillä lailla tuttu kunta, että mä oon ollut täällä yrittäjänä. Me tämän päivän aikana haastatellaan tosi monia yrityksiä täällä Petäjävedellä. Täällä on upeita yrityksiä ja upealla paikalla istutaan. Ja meillä on tuossa vieressä tämän Continentalin lisäksi toi vanha kirkko. Ja sinne on tulossa hieno maailmanperintökeskus nyt pilottikokeiluna tälle kesälle. Niin minkälainen fiilis sulla on, että sä oon vielä kauaa kerinyt olla, mutta mietipä, minkälainen fiilis sulla on näistä Petäjäveden niin kuin yrittäjistä ja jutuista, mitä on meneillään tällä hetkellä? No mulla on sillä positiivinen fiilis, että tosiaan, koska on tämä korona-aika ollut päällä, niin en ole päässyt yrittäjiä tapaamaan kuin ihan muutamia. Ja meillä onkin ajatus, että meidän elinvoimapäällikön kanssa lähdetään sitten, kun korona hellittää, niin kiertämään sitten enemmän yrityksiä. Mutta sillä positiivinen fiilis, että on niin kuin tekemisen meininkiä Petäjävedellä ja meillä on muutama tullut tämmöiset yrittäjien etäkahvit ja siellä on ollut kuitenkin ihan mukavasti väkeä. Että kiva idea. Vähän on päästy niin kuin juttelemaan ja mutta totta kai uusiakin yrittäjiä halutaan ja meillähän on Palvalahden ja Rautakylän alueet sitten valmistumassa, mihin sitten voi niin kuin isompaa yritystoimintaakin tuoda. Että, kyllä. Että arvostan nykyisiä yrittäjiä ja toivon myös uusia siihen rinnalle. Joo, mutta se on hyvä ja se, että uusia yrityksiä kun tulee, niin se vaikuttaa positiivisesti koko tähän ympärillä olevaan alueisiin, myös muihin kuntiin. Kyllä. Ja paljon tehdään yhteistyötä Keuruu, Multia ja Petäjävesi ja nyt on Uurainenkin tässä mun hankkeessa mukana ja varmasti uskon, että asiakaskuntaa riittää kaikille, vaikka ne sijoittuisi sitten mihin tahansa kuntaan ne yritykset. Kyllä ja tietysti yritykset voi olla isoja ja pieniä, asiakaskunta saattaa olla jopa ulkomailla ja toivotaan, että kun korona hellittää, niin myöskin se ulkomaankauppa niin tehostuu sitten taas. Kyllä. Hei, kunnanjohtaja on tosiaan pienessä kunnassa semmoinen tyyppi, joka tekee paljon hommia ja on paljon ihmisten kanssa tekemisissä. Miten suhun saa yhteyden parhaiten näinä aikoina? No kyllähän sanoisin, että nyt kun on korona päällä, niin melkein kannattaa soittaa kunnanjohtajalle tai sitten laittaa sähköpostia, mutta totta kai saa tulla tapaamaankin, mutta tässä vaiheessa niin pitää sopia etukäteen sitten, jos haluaa tulla kunnanvirastolle käymään. Että, totta. Että, mutta lähtökohtaisesti voi soittaa ja nyt jos on tapahtumia, niin kannattaa niin kuin kutsua kunnanjohtaja paikalta. Joo. Mielelläni lähden erilaisiin tapahtumiin. No niin, vinkki kaikille. Mikolla on kiireinen kesä. Kyllä, että se tavallaan on ollut ehkä tässä aloittamissa kahdessa kuukaudessa se ensin niin kuin ikävin asia se, että kun on korona ollut päällä, niin ei pääse tapaamaan ihmisiä, ei niitä yrittäjiä eikä kuntalaisia samalla lailla kuin mitä normaalissa tilanteessa. Että niinpä. Ihan pelkästään se, että on nyt tavannut kunnan omia työntekijöitä ja käynyt omissa organisaatioissa, niin nekin ei ole vielä kaikki käytynä. Että pikkusen on siinäkin tekemistä. Mutta joo, se on totta. Mutta sä vaikutat hyvin lupsakkalta mieheltä ja tämä on helppo lähestyä. Mekin ollaan 5 minuuttia tunnettu ja tässähän me jutellaan joku vanhat ystävykset. No lähtökohtaisesti näin mä koen, että kunnanjohtaja pitää kuitenkin olla kuntajohtaja täällä kuntalaisia varten ja pitää olla sillä lailla tavattavissa ja myöskin persoonana koen, että mun kanssa on hyvä tulla juttelemaan, että juuri näin. Olen sellainen, kun suhtaudun asiallisesti ja hyvässä hengessä ja positiivisesti kaikkiin asioihin. No niin, se kuulostaa tosi hyvältä. Hei, toi vanha kirkko on sellainen hieno pyydys teillä täällä, joka tuo tänne myöskin kansainvälisiä matkailijoita. Toivotaan, että myöskin tänä kesänä. Mm. Uskon, että kyllä sieltä tulee sitä virtaa. Mutta kotimaan matkailu on sellainen, mikä niin kun nyt on varmasti viime kesän jälkeen entisestään vielä suosiossa. Niin kun enemmän suosiossa. Nyt meni iso rekka ohi. Kyllä. Mutta se, että miten ajattelisit, että Petäjävesi voisi niinku erottua muuten sitten niinku kansainvälisille matkailijoille tai suomalaisille matkailijoille?
No kyllä mä näkisin, että noin, jos ajatellaan niin kuin kansainvälisiä matkailijoita, niin kyllähän meidän vanha kirkko on se meidän juttu, että se on semmoinen, joka erottaa meidät muista vastaavanlaisista kunnista Suomessa, että pääsääntöisesti Suomessa on niin, että monet kunnat henkilöityy sen luonnon kautta. Joo. Ja sitä on pääsääntöisesti joka paikassa luontoa erityyppistä, mutta kyllä. Meillä on sitten kuitenkin tämmöinen yksittäinen kohde, joka on niin kuin eroaa, mitä ei ole missään muualla. Se on niin kuin maailmanperintökohde ja ainutlaatuinen siinä mielessä. Ja lisäksi tietysti sitten, jos ajatellaan niin kuin kotimaan matkailijoita, niin vanhan kirkon lisäksi meillä on tämmöisiä mukavia päiväretkikohteita, joita luontokohteita, kyllä. Mitkä ei ole mitään kansallispuistoja, mutta on semmoisia, mihin nyt esimerkiksi perhe voi tulla niin kuin sille yhden päivän retkelle, Tampin kierroksella ja Karhunahtaalla. Ja sitten jos on meloja ihminen, niin tästähän menee vanhan vitosen melontareitti tuonne Jämsän suuntaan. Että juuri näin, Sinne vaan sitten. Mutta ehkä se on näin, että meillä on vanha kirkko ja sitten meillä on luontokohteita. Ja myöskin se, että kyllä tuossa meidän keskustassakin niin on kesällä mukavaa käydä pyörähtämässä. Että. Todella. Ja itse asun tuossa Keuruulla ja ostettiin just sähkömaastopyörät. Ja just ollaan tässä pohdittu, että miten Petäjävedelle pääsee mahdollisimman pieniä teitä. ei 2-3. Ja ajateltiin, että täälläkin on just, mä en ole koskaan käynyt vanhassa kirkossa, tänään pääsen käymään. Ja vaikka asun näin lähellä. Teillä on vielä tekemistä, että te saavutatte kaikki. Se on juurikin näin, että oikeastaan muutkin nämä Suomen maailmanperintökohteet, ehkä vanhaa Raamaa lukuun ottaa, niin monet on semmoisia, että se on vähän niin, että omalla takapihalla ei käydä tutustumassa. No, että se on se suomalainen mentali, että lähdetään sitten Keski-Eurooppaan ihmettelemään heidän linnojensa kirkkoja. Mutta kun meillä Suomessakin olisi paljon nähtävää, niin nyt korona-aikana on sitten ollut hienoa, että on Suomessa sitten matkailtu. Pyöräilyyn voisi sillä tarttua, että meillä ei ole vielä täällä tällä hetkellä niin kuin semmoisia isompia pyöräreittejä, mutta niistä on suunnitelmia ja vähän hankea ajatuksia, että voitaisiin pyöräreittiä lähteä kehittämään. Kyllä. Ihan loistavaa. Ja sitten se, että kun on jo olemassa paikallisia pyöräilijöitä, mäkin tunnen paljon nyt, mä oon siis saanut hyviä vinkkejä, että on olemassa sellaisia sovelluksia, mistä sä näet niin kuin niitä aikaisemmin pyöräiltyjä reittejä, niin ajattelin niitä pitkin tulla tänne sitten kesällä piipahtaa. Ja hei, onko jotain sellaista, mitä sä haluat nyt ehdottomasti sanoa kuntalaisille tai muille, joista tämä video tietenkin lähtee valtavan laajaan levitykseen, niin sana on vapaa, ole hyvä. No ehkä mä haluaisin sen sanoa, että nyt kun olen uusi kunnanjohtaja, niin rohkeasti niin kuin ottakaa yhteyttä ja lähestykää. Että mä haluaisin kuitenkin niin kuin tutustua kuntalaisiin ja päästä mukaan tähän niin kuin arkeen vahvemmin. Että tietysti korona-aika on ollut haastava, mutta nyt kun näyttää siltä, että rokotukset edistyy ja rupeaa niin kuin tilanne niin kuin rauhoittua ja tasaantumaan, niin mielellään kaikkiin tapahtumiin tulen mukaan ja niin kuin keskustelemaan. Ja jos on jotain asioita, mitä haluaa kunnan toiminnassa niin kuin keskustella siitä, niin rohkeasti vaan yhteyttä, että hyvässä ja pahassa, jos näin sanotaan. Että juuri näin. No noi oli tosi rohkaisevia sanoja ja terveisiä tosiaan täältä Continentalin terassilta ja me toivotetaan Petäjävedelle oikein hyvää tulevaisuutta ja toivottavasti löydätte ne uudet työntekijät tänne ja että kaikki, jotka tämänkin katsoo, jos teillä on tämmöisiä ominaisuuksia, niin hakekaapas Petäjävedelle töihin ja näin. Niin, johtajien haut on kyllä sinänsä jo hoidettu, valintavaiheessa jo, mutta töitä aina löytyy ja tosiaan niin mä uskon, että Petäjävesi on houkutteleva työnantaja, että aina kun meillä on vapaita paikkoja, niin ei muuta kuin hakemusta sisään. Ja semmoisen voisin sanoa vielä kuntalaisille ja kaikille muillekin, että nyt kun aloitin maaliskuussa työt, niin mullahan ei ole kesälomia, eli heinäkuussakin, jos haluatte kunnanjohtajan tavata, niin olen käytettävissä, vaikka kunnanvirasto olisikin kiinni. No niin, nyt tuli niin paljon lupauksia, että hatusta kiinni ja mennään. Kiitos Mikko kovasti tästä hetkestä. Kiitoksia.